ensimmäiseen joulujuhlaan, uusi juhlaan, niin kuin sitä joskus ennen vanhaan nimitettiin. Tämä joulujuhla on taas jo 15 vuotta ollut niin kylätoimikunnan kanssa yhteinen. Siitä on ollut molemmin puolista hyötyä näinä vuosina. Antoi keisari Augustus käskyn, että koko valtakunnassa oli toimeenpantava verollepano. Tämä verollepano oli ensimmäinen ja tapahtui Kviriniuksen ollessa Syyrian käskynhaltijana. Kaikki menivät kirjoittautumaan veroluetteloon kukin oman kaupunkinsa. Niin myös Joosef lähti Galileasta, Nasaretin kaupungista ja meni verollepanoa varten Juudeaan, Daavidin kaupunkiin Betlehemiin, sillä hän kuului Daavidin sukuun. Lähti sinne yhdessä kihlattuunsa Marian kanssa, joka odotti lasta. Heidän siellä ollessaan tuli Marian synnyttämisen aika. Hän synnytti pojan esikoisensa. Hän kapaloi lapsen ja pani hänet seimään, koska heillä ei ollut sijaa majapaikassa. Sillä seudulla oli paimenia yöllä ulkona vartioimassa laumansa. Yhtäkkiä heidän edessään seisoi Herran enkeli, Herran kirkkaus ympäri heitä. Pelko valtasi paimenet, mutta enkeli sanoi heille: Älkää pelätkö, minä ilmoitan teille ilosanoman, suuren ilon koko kansalle. Tänään on teille Daavidin kaupungissa syntynyt vapahtaja. Hän on Kristus Herra. Ja tämä on merkkinä teille. Te löydätte lapsen, joka on kapaloittuna seinässä. Kun enkelit olivat, ja samalla hetkellä oli enkelin ympärillä suuri taivaallinen sotajoukko, joka ylisti Jumalaa sanoen: Jumalan on kunnia korkeuksissa, maan päällä rauha ihmisillä, joita hän rakastaa. Paimenet sanoivat toisilleen: Nyt Betlehemiin, siellä näemme sen, mitä on tapahtunut. Sen, minkä Herra meille ilmoitti. He lähtivät kiireesti ja löysivät Maria ja Joosefin ja lapsen, joka makasi seimessä. Tämän nähdessään he kertoivat, mitä heille oli sanottu lapsesta. Kaikki, jotka kuulivat paimenten sanat, olivat ihmeissään, mutta Maria kätki sydämensä kaiken, mitä oli tapahtunut, ja tutkiskeli sitä. Paimenet palasivat kiittää ja ylistää Jumalaa siitä, mitä olivat kuulleet ja nähneet. Kaikki oli juuri niin kuin heille oli sanottu.
Jumalalle kunnia.
joulunpunainen omena, joulunpunaiset posket. Miksi vain joulunpunainen? Miksi ei joulun sininen, joulun vihreä, joulun keltainen? Joulun värinen mikä vain, kunhan vain väri on oikea. Syvä ja lämmin ja puhdas. Syvä sen täytyy olla, sillä joulun salaisuus on syvällä. Se on syvä ja korkea ja mittaamaton salaisuus, päivänselvä lapselle. Monen murtamattoman sinetin takana, liian viisaalle, liian aikuiselle. Lämmin sen täytyy olla, sillä joulu setelee lämpöä. Ja jokaisen liian viisaan ja liian aikuisen sydämessä itkee piilossa, piilossa, piilossa viluinen lapsi, joka joulun veristä lämpöä kaipaa. Ja puhdas sen täytyy olla, sillä joulun puhtautta ei voi turmella. Vaikka kaikki, mitä maailmassa on, saastuisi, turmeltuisi ja peittyisi kuoleen. Joulun punainen sinä, joulun sininen minä, joulun vihreä hän, joulun keltaiset me, joulun valkoiset te, joulun ruskeat he. Värit eivät riitele. Kaikki ne sointuvat yhteen ja luovat joulun väriseksi maailman, kunhan vain ovat tarpeeksi syvät ja lämpimät ja puhtaat. Joulun on tulevaisuus ja toivo ja kaikki värit. Meillä oli äsken iso mies laulusolistina, nyt on pienen pieni tyttö. Mirjam Reponen, me laulaa Pekka Simojoen joululaulun, jonka nimi on Jouluyön hymni. Thank you.
kuule. Niin, otetaanpa semmonen, kun tästä monisteesta voi kuulla yhteislaulu. Pidetään semmonen Lapin ja Tortun vähimmäinen tauko. Olkaa hyvä, käyttäkää tuolla. Tässä tulee. Joo. Se ei ole syksyllä vielä. Se on vain jo uuden mulle. Ei paksu. Lankoinen moro. Minne siellä? Jokainen meistä on varmaan sitä mieltä, että koulun opettajilla sekä opettajalla on suuri merkitys sen alueen yleiseen henkeen ja koulun toimintaan ja oppilaiden, sanotaan nyt elämän asenteisiinkin ja siihen tapaan, jolla hän nuoria yrittää kannustaa elämäntielle. Ja Tauno on kauan seurannut ja ollut täällä lähistöllä, eli mitä itse kommentoisit tai näkisit Antti Veikon roolin tämän Kaartilankosken koulun osalta?
No sen 31 vuotta, minkä minä olen seurana, niin minä olen ainakin ihan tyytyväinen, sillä se ala-asteellahan kaikki perusopetus annetaan ja peruskasvatus. Se ei ole yksistään opetusta, se on myöskin elämänkasvatusta. Silloin se perusta luodaan. Ja minä ainakin olen Antti Veikosta saanut sen käsityksen, että hän on se yksi sellainen henkilö, joka pystyy myöskin kasvattamaan muutenkin, eikä pelkästään oppia antamalla, siis kouluoppia. Ja ei voi muuta sanoa kuin, että ihan ihmeen tyytyväinen on kyllä ollut Antti Veikko. Ja sanoisin, että joka ei Antti Veikon kanssa tule toimeen, niin syyttäköön ihtiä. Katsokoon peiliin. Katsokoon peiliin. Ehkä Antti Veikossa on jotain semmoista, hänen persoonassaan sellaista, joka osaa tavallaan kannustaa nuoria ja sitten ovat hän täällä koulussa saaneet näiltä nuorilta paljon esiin semmoista mukaan esityksiin ja musiikkiin ja varmaan sillä on tulevaisuudenkin kannalta merkitystä ja lisää näiden nuorten itseluottamusta. No hän on sellainen persoona, joka hyvin helposti saavat niin oppilaat mukaan. On sellaisiakin tapauksia, että näissä oopperoissa ja muissa, kun näitä on harjoiteltuna, niin kuin Antti Veikko itse sanoi, että siellä kättä hierottiin housuun monta kertaa, mutta lähdettiin kuitenkin mukaan. Että mukaansa tempaava siinä mielessä. Ja sellainen persona, että hänen niin kuin luotetaan. Ja kaikessa tuossa ohjauksessa niin ei varmaan hermostu turhan takia, että pystyy niin kuin sen opin antamaan, mikä siinä kussakin esimerkiksi oopperassa tarvitaan. Ja näissä näytelmissä ja kaikissa sellaisissa. Ja varmaan sekin, kun hän on niin kauan ollut tässä samassa koulussa ja usean, sanotaan perheidenkin lasten sukupolven ajan opettajana, niin hänellä on jo tietysti näkemystä ja kokemusta perheiden tilanteesta ja ylipäätään siitä, että oppilaat tunteekaan hänet kotoisaksi henkilöksi. Ja kai hän on ihan kiistatta ollut semmoinen isähahmo täällä Kaartilankosken koululla. Ihmeellistä onkaan tässä aamussa. Tuumi pikku titin alle silmät vielä unesta.
alle tomerasti tömpsöttää. Huurekukan lasin päälle lämmin huono piirrättää. Lunta sataa pihamaalle, isän alle ahkeroi. Kinokset nuo valiset polun reunaan lapioi. Nyt kaikki arvaamaan, jo tassut taputtaa. Hei nyt mä keksin, nythän on taas aattoaamu. Reki ottaa vällyn alla, vanha polle hiljattaa. Illan sussan alle perheen joulukirkkoon kuljettaa. Alakerran hälinästä titin alle päättelee. Äitin alle äkkiästi vielä hiukan siivoilee. Nyt kaikki arvaamaan, jo tassut taputtaa. Hei nyt mä keksin, nythän on taas aattoaamu. Iso äiti olkikuormaa kantaa aitan ovesta. Kohta tuvan lattialle oljet saavat oikaista. Titin alle vikkelästi alakertaan juoksahtaa. Kohta isän Allen kanssa joulukuusi haetaan. Nyt kaikki arvaamaan, jo tassut taputtaa. Hei nyt mä keksin, nythän on taas aattoaamu. Hei nyt mä keksin, nythän on taas aattoaamu. Niin, sitten tässä on meidän 3. ja 6. luokan sekakuoro ja laulavat pari semmoista kulkusaiheista laulua. Ensimmäinen on kulkuset ja sitten kilisee kulkuset toinen. Lunta tulvillaan on raikasta lisää. Ei nakkommekaan, nyt enää talvi jää. Se kohta valjastaa, repinen eteen. Ja sitten jonkun matkaa me käänne hirmujen. Kulkuset,
Sitten leikitellään kuusen alla, kunnes päivää koittaa taivaalla. Tip-tap, tip-tap, tipe-tipe, tip-tap, tip-tip-tap. Hiljaa hiipii joukko varpahillan, korni koloi hetsaalle sillan. Nyt valmistaudutaan vastaanottamaan joulupukin Kepposta. 3-4 luokka esittää. Saanko minä joudun vielä virumaan täällä sängyssä? Kuulen täysin terve. Entäs lapset, jotka ottavat lahjoja? Nythän on jo jouluaatto. Sinun pitää vain tontussakin sopiva pukin virkaan toimittua. Tontut muuten odottavatkin jo oven ulkopuolella. Vai niin? Vai olet sinä tämänkin jo ajatellut minun puolestani? Minä menen nyt, muista pysyä sängyssä. Tontut! Sinulla ei ole tarpeeksi partaa. Mihin tarkoitukseen? Sinä olet aivan liian lyhyt. Mihin minä olen liian lyhyt? Sinä olet liian iloinen. Mihin liian iloinen? Sinä et ole tarpeeksi paksu. Paksutta saadaan lisää, kun on morkeita taas hyvää riisipuuroa. Ei ehdi, mutta Tarmo, sinähän voisit olla sopiva. Mihin minä voisin olla sopiva? Selitän kohta, muut tontut voivat poistua. No niin, mitä sinä tekisit kaikkien mieluun? Mä nukkuisin. Mitä jos saisit nukkua tämän joulun yli? Sehän on se upea. No niin, tehdään niin, että sinä menet sänkyyn. Ai jaha, sinä oletkin siellä. Annapas lappisi tänne. Otat tuosta minun parttani, älkä sitten puhu kenekään ennen kuin minä palaan. No Tarmo, sinäkö sille tänä joulun lahjoja jakaa? Se tulee olemaan huima kokemus ja varmaan raskaskin. Oletko sinä punakoskinen, ette vaan virus iskin sinuun? Ei varmasti, Pistä nyt Tarmo, että tämä on hieno tilaisuus, kun saat jakaa lahjaa. mutta joka vuosihan minä... Mitä? Sinäkö olisit lahjat joka vuosittain? Sittenkin on kiviä. Otsosi on aivan kuva. No, sinun on koko nimesi. Joulupukki. Selvä tapaus. Sinä et mene muualle kuin sänkyyn. Ei kun minun nimeni on oikeasti Tarmo Tuppurainen. Ei auta enää. Joulupukin pitää valita joku muu. Kohtaan täyt kaikki sairaaloissa järjestä karanteeni. Tarmo, miten tämä tonttu voi nukkua näin sikeästi? Herätys! Mikä kamala meteli täällä on? Tarmo, miksi sä oot aina joulupukin nukkua? Vai niin, vai tällaista peliä täällä pidetään niin selkäni takana. Ja nyt me teemmekin niin, että oikea Tarmo, joka on kaikista päätteiden täysin terve, menee paistamaan Petteri-poron ja vähän pitkästi sitten. Ja joulupukki menee takaisin sänkyyn, eikä se nosta ennen kuin Tapani päivänä. On tämä niin väärin. Ja minä menen nyt jakamaan lahjoja. Tontut, lahjat valmiiksi!
Ja tämä poika lähtee nyt. Korvatunturilla. Ensimmäisen ja toisen luokan oppilaat esittävät. Täältä jostain menee tie Korvatunturille. Mutta mistä se alkaa? Taidamme olla eksyksissä. Mutta katso Matti, tuolta loikkii jänis. Osaisikohan se neuvoa meitä? Kysytään siitä. Kilttipuppu, kultainen puppu, neuvo meille tie Korvatunturille. Punainen sen tanssitaan joulupolkka pyöritään. Nyt se karhukin katosi. Kuka nyt neuvoo meille tien? Mutta katso Maija, tuolta lentää kenttässä. Osaisikohan se neuvoa meitä? Kirtti Sirkku Keltainen ja Sirkku neuvoo meille tie Korvatunturille. Kunhan ensin tanssitaan, joulupauska pyöritään. No tanssitaan. Markus Lauri odottaa tuolla mukana joulua kaikki vihreiden ennättänyt. Ei, nyt se kertasi. Miksi kukaan neuvoo meille tietä Korvatunturille? Ehkä eläimet eivät oikein luota meihin itse. Mutta katso Matti, tuntuuko se ihan oikein joulutanturille? Ainakin tiedät ei Korvatunturille. Joulutanturille, miksi sinä juokset? Korvatunturille, tietenkin minä olen joulutunut postittanut. Ei juoksen, hän ei ole sen laihteumuksia. Me olemme eksyneet, emme osaa perille. Katsos, katso vaan niitä konetta. Sellaista ei konetta, joka valmistaa hyvää ja iloista joulumeitä kaikille. Tulkaa sitten minun kanssa. Olemmekin jo aivan lähellä. Tulkaa, itse on tähän aikaan päivänillä, mutta siinä se kone pyörii. Kuulekin. Mutta mennään katsomaan. Mitä se kone valmistaa? Etkö ole jo huomannut hyvää ja iloista joulumeiltä kaikille? Niin, tässä on sitten 5-kuutosella sellainen pieni näytelmä, että joulupukki kuntokoneessa, niin kuin näette, niin sen tarpeessahan taitaa olla. Pukki herää. Pukki nyt ylös. Kello on vaikka kuinka paljon tekemistä on vaikka milleen mitalla. Ei mitään elomerkkiä, nukkuu kuin karhupesässä. Mitäs nyt tehdään? Myydään tietysti koko roska. Myydään? Eikä me pukkia voida myydä. No kuka tuollaista unitekoa nyt ostaisikaan? No kun Tahvo sanoi, että pukki makaa kuin karhu, niin myydään se karhun kierroksena ulkomaisille turisteille. Tästä hinnasta.
Ei nyt ole typerien vitsien aika. On keksittävä keinoilla pukki saadaan hereille. Karjastan oikein isosti. Huudetaan, että herätys! Hyvä idea. Olkaa valmiina, kun lasken 3. 1, 2, 3. Herätys! Uudestaan. Herätys! Karvaakaan ei värähtänyt pukin parrassa, vaikka täysillä karjaistiin. Jo on sikeä uninen. Käytettiin väärää huutoa. Nyt toivotetaan joulupukille hyvää joulua, niin silloin hän tietää, että on tosi kysymys. Hyvä. Olkaa valmiina, kun lasken. 1, 2, 3. Hyvää joulua, joulupukki! Hyvää joulua vaan teillekin toivotan onnellista uutta vuotta. Ei auttanut sekään. Mitäs nyt tehdään? Hei, minä keksin pukkia mitään suklaasta juksaraskalla. Mihin minä fanisin tämän suklaarasia, joka eilen tuli Jällivaaran joulupukilta? Palkaa vain siihen pöydälle. Minä vastaan sitten, kun lakkaan tuottamasta. Ei auttanut, sinä ja sinun ideasi. Nyt meidän tietysti pitää hankkia suklaarasia tuohon pöydälle ennen kuin pukki herää, ja se on sinun kukkurastasi pois. Ei tämä meiltä onnistu. Muori tänne on haettava apua. Ai ette te saaneet pukkia kahdella jalalla. Raskutta makailee eikä jollain minkä päätä. Sinä muka valmiiksi. Jokos aamukahvi on valmista? Tai aamukahvi. Aamukahvi on keitettyä juotu. Ajattelin mä herättää aamukunta. Eli hän on iltapalle, jos sopii. Taidaanpa jättää väliin. Iltasyöntihän vaan lihoo. Tämä oli viimeinen pisa. Mitä ihmeen mökistä sä täällä pidetään, ettei kunnan kansalaiset saa edes pikkuhetkeksi itseään polkaista? Nyt ei näytä mitään. Tunturissa on metrin lunta ja ulkona paukkuu pakkanen. Tiedätkö ukkosen, mitä se sinun merkitsee? Pakkanenko? Minusta kyllä äsken tuntui, kun olisi vettä vihdoin. Se oli sellainen tilapäinen erityisesti paikallinen sadekuuro. Voisi sanoa, että se oli äkillistä korkeapaineista syntynyt matala paine. Matala painetta on minussakin. On sellainen voimaton olo. Jaksa lähteä tunteen mukaan lahjojen jakoon. Entäs vain sinä pukki rakas olisi unitauti? Eikö tule pannusta vai mistä nyt se oikein tulee? Ei unitauti ole pohjassa. Millaisia oireita pukki sinulla oikein on ollut? No ei muuta kuin aamulla ylös nostaa väsyttää, syömään mentäessä letasee, syönin jälkeen alkaa ramasta. Ja illalla minä tarkastelinkin sitten keinot tuntia, sitten minä menenkin jo 8 maassa nukkumaan enkä kertaakaan herää yöllä. Juttu on selvä. Kyseiset oireet lisättynä sanoisinko tuolla hieman tukevalla ulkomuodollasi todistavat tosiaan, että sinua vaivaa. Seis, anna minun arvata pukkia vaivaa sikatauti. Mikä älyn väläys? Sikatauti on lastentauti. Ja pukkihan on täyttänyt jo 300 vuotta. Pukitaudin nimi on huono yleiskunto. Niinpä taitaakin olla, mutta milläs minä nyt yhtäkkiä kuntoni kohoin? Minä tiedän. Asia järjestyy yhdellä puhelinsoitolla. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Onko voimisteluseura ja urheiluseura Peräpohjolan pinnistyksessä? Täällä puhuu Toppetonttu Korvatunturin. Asiani on sellainen, että on saatava nopeasti valmennusapua. Että uusi kykykö? Ei mikään nappulapoika enää. Pikemminkin todellinen ikäkausiurheilija. Niin, hän on varmasti lupaava kyky. Hän voisi aloittaa harjoituksen vaikka tänään. Kiitoksia ja kuulemiin. Asia järjestyy ja pukki saa aloittaa tehovalmennus heti kun valmentaja saa. Hyvää päivää! Olen Heikki Hölkkä, valmentaja. Olko mä ketään vain, missä vain, milloin vain ja millaisen kuntoon tahansa? Missä se suurin lupaus on? Tässähän se, minä kun en oikein ole ollut kunnossa. Huono kunto voi johtua A. Liian vähäistä harjoittelusta, B. Liian paljosta harjoittelusta, C. Sopimattomasta ruokavaliosta, D. Liian pienistä kilpailukosteista, suuresta biorytmeistä ja C. Liian pienistä kilpailukorvauksista ja niin edelleen. Kukas sinua on aikaisemmin valmentanut? Eihän minulla ole kukaan valmentanut kuin... Selvä. Ymmärrän, ettei kukaan halua tunnustautua valmentajaksi tällaisessa tapauksessa. Mutta nyt kaikki muuttuu. Teemme näin. Joulu. Maanantaisin juoksua 20 kilometriä. Tiistaisin 15 kilometriä. Keskiviikkoisen aktiivinen lepo, joka tarkoittaa juoksua 10 kilometriä. Torstaisin 25 kilometriä vauhdilla. Perjantaisin kevyt 20 kilometriä. Lauantaisin verryttely, voimistelu ja hieronta. Sunnuntaisin juoksua 10 kilometriä hangella.
Tammikuu. Sama ohjelma kuin joulukuussa, mutta 50% korotettuna. Aloitamme näin varovasti, jotta pohjakunta saadaan vankaksi. Helmikuussa. Seis. En minä enää tammikuussa tarvitse kuntaa. Joulukuussa kerkeää rämpimään pitkin hankia. Minä olen Korvatunturin joulupukki ja kunta pitäisi saada sen verran, että jaksoisin lähteä tonttujen mukaan lahjojen jakoon. Jotain tällaista minä jo onnistunut. Nyt keksin. Tohtori Dopinghan superbody-kone. Kone, joka tekee heikosta täypelistä teräsmiin 5 sekunnissa. Mikä se sellainen superpotti oikein on? Kaikkihan ovat kuulleet Kodamasta, eli kehonrakennuksesta. Samoin olette kuulleet Ike Elomaasta, suomalaista lähin maailmanmestarista. Tohtori Doping on rakentanut mullistuvan lihasmyyn. Soitankin heti hänelle. Täällä Heikki Hölkkä. Nyt tarvitaan konettasi ja pian. Osoite on Pajat ja 1 Korvatuntila. Kiitoksia. Nyt tulee apu. Tohtori on täällä tuossa tuokiossa. Hyvää päivää. Olen tohtori Doping. Saan esitellä koneen Superbody X600P lihasmyllys, joka tekee voimanpesän kenessä tahansa. Kuka olikaan se keksintien historian jäävä henkilö, joka ensimmäisenä uskaltautui kokeilemaan nerokasta keksintöä? Minähän en mihinkään lihamyllyyn mene, ainakaan vapaaehtoisesti. Ei mikään lihamylly, vaan lihasmylly. Rohkeasti vaan. Ja hetkinen, minkäs ohjelman te haluatte? Otetaan vaikka tämä ekstra hauti. Sautin vahvit. Käsittely kestää vain muutaman hetken. Mennä vikaan. Ohjelmointi ilmeisesti ylösalaisin. Otetaan toinen ohjelma, niin asia korjaa. Otetaan vaikka tämä vartalon vahvistus. Tervetuloa tippuokääntelyn tuloksena uusi potilas joulupukki. Hyvä Korvatunturin vaikka, minulla on ilo ja kunnia esille teille lihasmyllyn uusi tuote. Vartalon vahvistettu joulupukki. En minä tällaista vatsakumppaa olisi halunnut. Oli jo entisessäkin kumppanissa tarpeeksi. Nyt minun täytyy kyllä sanoa tohtorille, että täällä ei tohtori heti paikalla palvelu pukkia ensin. Saa tohtori hankkia uuden koehkanin ja saattaa joutua vielä rakentamaan uuden koneenkin ensin rikkoutuneet valot. Olen samaa mieltä. Ei tällaisena et saa porojen perässä lauttaa. Haluaisin olla yhtä solakka kuin se kakevaa, mikä Kikessä oli. Kike Elomaa, maailmanmestari. Tämä on 3. ohjelma. Kike Elomaa spesiaali. Ole hyvä. Enkä se nyt olekin nuori ja nokkia, mutta mikä näköni hämärtää? Minulla on kaikilla pitkä tukka. Ja kuin Kake Elovainen. Tohtori Doping, nyt tämä saa kyllä riittää, mutta ei tällä enää ole edes koko tohtori. Luulenpa, että hän meni etsimään uusia asiakkaita. Tohtori, koneelle jäi! Tohtori saa tulla kyllä palattua pukin ensilleen tai tee valituksen kuluttajasiamiehen. Minä en kyllä tule odolani yhtään hassummaksi. Taisi tohtori kyllä sittenkin tepsiä. Mutta entäs tuo kaukaa kuuluu? Parturit on pusaksi liian tuossa tuokissa, mutta Toppe! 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 Tuppa aivan poroni asseeri nopeasti tupaan. Mitäs sinä pukkirukkanen? Höpisät, et kai vaan. Kyllä vain, aion panna poronkin tuohon koneeseen. Ai pukkihan porostakin Kike Elomaa. Olen tullut siihen tulokseen, että näin nuorekkaan joulupukin ainoa oikea ajokki on lämmin veriporo. Keittiössä, niin nyt on niin kuin teidän hukit ovat tänne. Meille on tullut tähän koululle uusi perhe asumaan. Kati ja Jeri Hämäläinen, tervetuloa tänne eteen. Esitellään teidät kyläläisille. Samalla toivotetaan tervetulleeksi. Työ on kuukausi sitten vissiin. Niin ei ole paljon niin kuukauden. Kirkolta on muuttaneet tänne. Jeri on tosi
Teistä varmasti moni hänestä tuntoo. Hän on pitäjäläisiä, ja niin kuin Katikut tällä hetkellä. Mutta hän on kyllä sieltä Silakkapitäjästä päin enemmän rannikolta, Virolahden. Joo. Ja nyt ovat onneksi teillä koululla asumassa. Ja minun tehtävä on sinulle ojettu jahalata. Ole hyvä. Kiitos. Ollaan myös oltu aikaisemmin. Joo, tervetuloa. Kiitos. Siis voitetaan arvokasella. Ukki, vaaka vartaa, vanha ukki, eikä taakka paina selkää. Käypä tänne, emme pelkää. Ota meille vanha tuttu, puukkolakki, karvanuttu. Täällä on myöskin kiltit lapset, kirkas silmät silloasseen. Joulupukki, vaaka vartaa, vanha ukki, pientä iltaa joukossamme, täällä meidän ylkanne. Tervetullut meillä aina, käypä tänne, puuta paina. Tai jos leikkiin tahdot tulla, vappa hauskempaa on sulla. No, hyvää iltaa kaikille vaan. Täällä on taas tupa täynnä väkiä niin kuin aina ennen. Vähän otti koville, kun kukki on just 20 kilometriä juossut tuossa. Mutta ei se. Pitää näihin vanhoihin konsteihin tässä koittaa tukeutua. Oli tontun pahalaiset hommannut sinne jonkun ihme aparatin sinne korvatunturille ja siihen tuli yhtäkkiä oikosulku ja täällä ne on tulossa. Se vaikutti joka kohta. Mutta minä tuosta suoraan sillan yli juoksin. Kyllä oli mukava tulla, kun ei tarvinnut odotella lossia siellä. Halo? Onko Madrid? No onko Mara tai Paavo? Ai Paavo? No terve. Miten menee? Mitä? Missä sinä oot? Hotellihuoneessa. Jättikö se Mara sinut sinne? No elää itke. Se on se ennenkin mennyt sinne illalliselle eikä sinulla ottanut mukaan. Muistiko se panna kumipohjakengät nyt? Ai muisti. Hyvä. No se on vähän sellaista vaapumista niin kuin minullakin. Olettehan te muistanut pitää korvatunturidirektiivin vielä esillä? Et oo? No, huomenna aamulla ensimmäiseksi otat sen esille. No niin. Ai huomenna pääset sinäkin syömään. Hyvä. Täällä on paljon kilttiä lapsia taas paikalla. Täällä on yksi semmonen oikein kiltti poika täällä koululla. Se on aina joka kerta hirmu ajoissa toimittanut kutsun tuonne korvatuntulle, että pitää tulla pikkusen ennen jouluaattoa käymään täällä Kaartilankoskella. Ja minä kiitän ihan käestä pitäen sitä. Se on tuo Antti Veikko poika semmonen, joka aina on mulle laittanut kutsun tänne. Ja kiitoksia vaan. Minä kuulin, että sinä olet pikkuhiljaa siirtymässä nyt muihin tehtäviin, niin tämä on ollut oikein miellyttävää yhteistyötä. Niin, 200 vuotta tuloa täytyy. Niin, just näin. Pukitaan jo. No se on siellä korvillahan se pyörii. Pukilla? Niin. No niin, no yhdessä lähdetään. Niin, kyllä. Joo. Pukilla on katsottu uusi. Joo, ei tässä. Pukin pitää vielä katsoa, jos ei löydy seuraaja. Niin. Hei, minäpä kysyn Pukilta yhden asian. No. Hei pojat. Meillä oli tuolla opettajahuoneen seinällä semmoinen lappu, jossa on Pukin kännykän numero, niin onko joku soittanut Pukille? No ei oo nyt kyllä kukaan.
kukaan ihan äskettäin soittanut, että mutta siellähän se numero on, että siihen saapi jatkossakin soitella. Pukki oli niin ylös otettu, että ei saatu muuta kuin kännykkään piti. No niin. Kyllä. Pitihän meillä olla vähän lahjojakin tänne toimitettuna. Oliko se jo toinen? Eikö sieltä ala? Mitä? Minäkö? Jaa. Enhän minä niihän näitä. Reetta Hanski tässä on. No niin. Hyvä. Että minä otan pari ja sitten nuo tontut saapi. Ota alemmaksi ja nämä pienemmät saapi sitten.